Tässä Muhammad Ali, terve. Ollaan Suomen kestävän elämän tavan yhteisöt ry:n kevät tapaamisessa 2024. Rautalammilla on tämmöinen Saharan kartano ja tänne on tarkoitus perustaa tämmöinen GAC, eli Good Life Community. Ja nyt sitten mä tässä esittelen tällaisen hankkeen, jota ollaan suunniteltu. Eli se nimi on Kestävän elämän koulu, lyhenteenä KEVEA, tämmöinen kokeiluhanke. Ja tämmöinen vähän niin kuin alaotsikko, että rakentamassa kestävän elämäntavan koulutusverkostoa. Ja tosiaan nyt tässä viikonlopun aikana ollaan kuultu tämmöisiä, ja useampi ihminen on puhunut tästä, että olisi tarvetta tai halusi järjestää jotakin kestävään elämään liittyvää koulutusta ja tuoda tämmöistä lisää verkostoitumista yhteisöjen välille. Niin tässä nyt olisi tämmöinen vastaus näihin rukouksiin, voisiko sanoa, että tällä voitaisiin koota yhteen ne koulutusideat, olemassa olevat koulutukset, mitä yhteisöt haluaa tarjota joko omalle väelle tai sitten muille. Ja ehkä jopa laajemmin yhteiskunnassa suurelle yleisölle. Joo. Eli tässä nyt käyn tämän esityksen läpi ja sitten voidaan pitää keskustelua tämän jälkeen. Pitää varmaan muuten pitää vähän ajasta huolta, ettei mennä yli. Joo. Eli onko tämä tarkoitus? Tähän voi siis perustella niin, että ihmiskunta ei osaa elää kestävästi. Että se kestävyys, mitä koulut ja muut tahot tarjoilee, niin se on aika pinnallista. Ja sellaista kestävyyttä, mikä ehkä vaan ajaa niin kuin valtapiirien etuja loppujen lopuksi. Se kestävyys ei ole tullut semmoiseksi niin kuin osaksi ihmisten arkea. Ainakaan mä en ole nähnyt semmoista laajemmin todellakaan. Ja tosiaan puhutaan tämmöisestä kestävyyssiirtymästä. Eli jos me halutaan pelastaa tämä pallo, niin oikeastaan lähes kaiken tulee muuttua. Me ei voida jatkaa tällä samalla vanhalla linjalla, koska tämä johtaa tuhoon. Ja sen takia se siirtymä, sen täytyy olla aika kokonaisvaltainen. Eli sillä on todellakin valtava merkitys koko planeetalla. Ja tämä sitten vaatii niin isoa elämänmuutosta jokaiselta ihmiseltä, että jos siihen ei ole mitään tukea tai tietoa tai koulutusta, niin se on aika, ensinnäkin se on vaikeaa, eikä siihen ihmiset oikeasti sitoudu, jos ei ole jotakin semmoista niin kuin ohjelmaa, mitä seurata. No sitten taustalla on myös tämmöinen ajatus yhteisökunnasta, eli tämä nykyinen yhteiskuntahan ei ole mitenkään kestävällä pohjalla, mutta oikeastaan nämä kestävän elämäntavan yhteisöt on alkanut luomaan sitä uutta yhteiskuntamallia, jossa nämä yhteisöt on semmoinen
peruspilari. Eli se ei ole tämmöinen niin kuin alueellinen keskushallintomalli, vaan että tulee tämmöisiä paikallisyhteisöjä, jotka on suht itsenäisiä. Ja tämmöisiä pieniä kyläyhteisöjä, jotka sitten on paljon kestävämpiä ja edistää kestävää kehitystä paljon paremmin kuin tämmöinen keskitetty malli. Tämän hankkeen tarkoituksena on aika kunnianhimoinen. En tietenkään mitään kunnia tässä himoita, mutta aika korkealla on tavoite, eli auttaa luotsaamaan Suomi kestävän elämäntavan globaaliksi suunnannäyttäjäksi. Mä näkisin, että tähän on vielä matkaa Suomen kansalla, mutta se on mahdollista laajamittaisen koulutuksen myötä. Eli musta pelkkä tiedottaminen, tiedon jakaminen ei riitä, vaan tarvitaan se ihmisten sitoutuminen. Se tulee sitten sen kautta, kun osallistuu johonkin tämmöiseen ohjelmaan, jolla nämä asiat viedään osaksi omaa arkea ja ennen kaikkea omaa tietoisuutta, omaa mieltä, omaa sydäntä. Eli kyse on oikeastaan uudenlaisen elämäntavan oppimisesta. Ja silloin se kollektiivinen transformaatio on mahdollista. Joo, no tässä on tämmöinen malli, jonka tämä on niin kuin viime vuodelta tämä 3. versio. Eli tämä on tämmöinen hahmotelma arkkityyppisestä ja integraalisesta kasvamisen prosessista. Tässä on tämmöisiä eri tasoja, joista kukin tasosta edustaa yhtä tällaista prosessia tai todellisuuden tasoa. Ja kaikki nämä 4 vaihetta tai 4 osaa tässä ympyrässä, niin on semmoisia, jotka yhdessä muodostaa sen kokonaisuuden. Ihan niin kuin Kalevalassakin puhutaan, että on se 4 elementtiä, eli maa, ilma, tuli ja vesi, ja sitten niistä voidaan takoa se sampo. Ja sampo nyt voi ymmärtää eri tavoin, että sillä on sekä henkinen että tämmöinen maallinen ulottuvuus. Mutta tämmöiseen aitoon kestävyyteen oikeastaan vaaditaan, että meillä on hallussa se kokonaisuus, että siitä ei puutu mitään osia. Eli nämä eri tasot on peräisin eri lähteistä. Siellä on mukana muun muassa toi Gaia Educationin tämä EDE-malli, eli Ekokylän koulutusohjelman nämä 4 kestävän kehityksen aluetta, eli maailmankuvallinen, sosiaalinen, taloudellinen, ekologinen. Sitten siellä on CLIPS-malli, eli tässä yhteisön kehittämisen kohdassa. Se on tuo intentio. CLIPS tarkoittaa tätä yhteisön kehittämisen tämmöistä koulutusohjelmaa. Community Learning Incubator Program for Sustainability. Eli siinä on tuo intentio, rakenne, käytäntö ja sitten on yksilö ja yhteisö tuolla laitettu yhteen. Sitten on Dragon Dreaming projekti kehittämismetodologiasta tuo projektipyörä, jossa on nyt vaiheena tämä unelmointi, suunnittelu, tekeminen ja juhlistaminen. Näin niin kuin esimerkkejä. Eli tämä on tämmöinen niin kuin oppimiskartta uuteen maailmaan. Eli meidän pitäisi yhdessä osata ja hallita ja tietää nämä kaikki osa-alueet. Kukaan ei tietenkään voi kaikkea hallita, mutta yhdessä me voidaan tehdä se.
Ja tämä on myös tämmöinen tiekartta tulevaisuuteen samalla. Eli kaikki nämä osat täytyy ottaa huomioon, kun me rakennetaan seuraavan tason yhteistä yhteisökuntaa. Joo. Saa muuten sitten kysyä ja kommentoida tässä välissä. Joo. Sitten tavoitteet ja välineet. Tämä on tämmöinen kokeilu, jossa me rakennetaan tämmöinen koulutusverkosto, kestävän elämän koulutusverkosto, sillä tavalla, että nämä yhteisöt yhdessä rakentaa sen. Eli nämä tulevan koulun jäsenet. Tässä on tarkoitus tehdä tämmöisiä koulutuskokeiluja. Vähän myöhemmin tässä hankkeessa rakentaa sitä yhteistyötä. Sitten meillä on tämmöinen 3 hengen tiimi, jonka mä esittelen kohta. Niin me ollaan myös kehittämässä tällaisia välineitä yhteiskehittämiseen ja tulevaisuusvallan laajentamiseen, josta siis Sitra puhuu, koska tämä suunnitelma on tehty siis Sitran tulevaisuusvaltaohjelmaan. Ja sen takia me käytetään tässä heidän kieltä. Että se lopullinen toteutumismuoto sitten, sitä ei vielä tiedä, mutta tämä on tässä vaiheessa tämmöinen. Ja sitten semmoinen tavoite, että 10 vuodessa saataisiin 1 miljoona suomalaista sitoutumaan tähän kestävään kehittymiseen, koska tässä on kyse siis ennen kaikkea siitä, että meistä itsestä tulee kestävästi kehittyviä. Ja sitten se näkyy siis kaikessa meidän tekemisessä ja viestinnässä, ihan kaikessa, mitä me tehdään ja ajatellaan, ketä me ollaan. Sitten tässä on nämä välineet, joita me kehitetään tämän hankkeen aikana. Eli mulla on tämmöinen mielenvoiman valmennusohjelma, jossa harjoitellaan tietoisuustaitoja. Siinä on sitten erilaisia tehtäviä ja harjoitellaan erilaisia tietoisuuden laatuja ja ominaisuuksia. Niin tämä on tarkoitettu siis niille, ennen kaikkea niille koulutusverkoston kouluttajille, että he saisivat tästä jotakin työkaluja siihen omaan käyttöönsä. Sitten Sakari Pulkkisella on tämä yhteiskehittämisen korttipeli, jossa on semmoinen prosessi käydään läpi, jossa se on vähän niin kuin Dragon Dreamin unelmapiiri, mutta se tehdään silleen, siinä käytetään sitä syvempää kuuntelua myös, joo. Mutta sitten siinä on niinku tiettyjä semmoisia kysymyksiä, joihin sitten haetaan vastauksia. Sitten ne vastaukset kirjataan näille tämmöisille 6 kulmien muotoisille korteille. Ja sitten niistä voi muodostaa erilaisia rakenteita. Ja, sitä voi tehdä joko yksin tai parin kanssa ryhmässä tai ihan yhdessä koko yhteisö. Tehdä näkyväksi niitä yhteisön vaikka arvoja tai unelmia tai ongelmia tai mitä vaan. Sitten on tämä digitaalinen Wonder ja ekosysteemi, josta tuossa on tämmöinen kuvakaappaus, ja näkyy noita arvoja. Ja se on tämmöinen niin kuin uuden maailman kanssa luojille tällainen sosiaalinen media, myöskin ammatilliseen käyttöön, eli siellä voi luoda tämmöisiä verkkokursseja esimerkiksi, keskusteluryhmiä, siellä voi myydä tuotteita, palveluita,
kaikkea muusta, mitä siellä onkaan, niitä mahdollisuuksia. Ja sitten on blogi on tosiaan yksi. Tehdään vähän niin kuin näyteikkuna. Esimerkiksi jokainen yhteisö voisi tehdä sinne oman tämmöisen sivustonsa ja sitten mitä sieltä mitä se yhteisö tarjoaa. Niin tästä Wonderiasta on sitten tulossa tämä verkko-oppimisalusta tähän keväällä kestävän elämän koululle. Mikko Räntilä ja Johanna Härkönen tosiaan tuommoista sitten pyörittää, eli se on siis olemassa jo. Mutta siinä on ehkä se yhteisöllinen puoli on vielä semmoinen, mitä voisi kehittää, ja sitten myöskin tämä koulutusjutut. Sitten vähän tämmöisiä käsitteitä, eli yhteiskehittäminen, joka tarkoittaa suunnilleen samaa kuin kanssaluominen, ei ehkä ihan yksi yhteen, mutta aika lähellä. Eli miksi se on tärkeää? Eli jos halutaan tämmöistä laajamittaista muutosta, niin se ei voi oikeastaan tapahtua semmoisen niin kuin ylhäältä alaspäin tai yhden tahon jotenkin määräämänä tai ideoimana edes, että siihen tarvitsee laaja joukko eri toimijoita. Ja sitten yhteiskehittämisessä pyritään yhdenvertaisuuteen ja kaikkien osapuolten kuuntelemiseen. Eli se on vähän kuin tämmöinen sosiokraattinen menetelmä oikeastaan myöskin. Näiden kautta sitten tulee helpommin se sitoutuminen siihen kanssaluomiseen. Eli kun kaikki tulevat kuulluksi, niin se tarkoittaa silloin sitä, että jokainen saa sinne niitä omia asioita edistettyä myös. Ja silloin se luo semmoista yhteishenkeä ja innostusta. Ja sitten tulee myös tämmöinen laaja kirjo niitä eri näkemyksiä ja osaamista myös siihen mukaan. Sitten yhteiskehittäminen on ihan työskentelytapanakin kiinnostava. Se on yhteisöllistä ja kestävää. Sitten yhteiskehittäminen on semmoinen asia, mistä varmaan monellakin paljon opittavaa vielä. Että mitä kaikkea se mahdollistaa. Sitten mitä osaamista meillä on tässä tiimissä yhteiskehittämisestä, niin meillä on siis asiakastiimi, verkosto- ja projektityötä ollaan tehty, yhteisöllistä kehittämistä, ohjaustyötä, koulutusta ja tutkimusta. Eli ollaan niin kuin monesta eri näkökulmasta oltu luomassa ihmisten kanssa asioita yhdessä. Ja sitten nämä välineet, mitä me ollaan kehittämässä, niin ne kaikki on tarkoitettu myös yhteiskehittämiseen sen avuksi. No mitä sitten on tulevaisuusvalta? Sitran on täällä sivulla haku tulevaisuusvaltaohjelmaan, josta siis ollaan haettu juuri rahoitusta, niin sanotaan tällainen, että tulevaisuuden kannalta ei ole yhdentekevää, ketkä määrittelevät mahdollisia ja toivottavia tulevaisuuksia, eli käyttävät tulevaisuusvaltaa. Eli tällä hankkeella me halutaan tuoda oikeastaan kestävän elämäntavan yhteisöt mukaan vaikuttamaan siihen tulevaisuuteen, eli mihinkä päin Suomi on menossa. Koska tämä, mitä me tehdään yhteisönä edes yhdessä, niin se ei ole kauhean näkyvästi missään esillä yhteiskunnassa, eikä sillä välttämättä ole vielä semmoista vaikutusvaltaa. Mutta koulutuksen kautta voitaisiin saada lisää näkyvyyttä ja laajentaa meidän mahdollisuuksia.
Ja sitten tulevaisuusvallan laajentamisen suurin haaste on tämä olemassa oleva valtahierarkia, eli pyramidi. Ja sitten taas yhteiskehittäminen, sehän on niin kuin oikeastaan edistää tämmöistä, että kaikki on yhdenvertaisia. Miten nämä kaksi suuntaa voisi tälle yhdistää? Niin. Mutta se varmaan se idea siinä onkin se, että voitaisiin sitä valtaa jakaa. Ja ehkä tämä voikin nähdä tämän Sitran tulevaisuusvaltaohjelman sillä tavalla, että sen kautta ehkä halutaankin jakaa sitä valtaa enemmän laajemmalle joukolle, ettei se keskity liian harvoin käsiin. Joo. No niin, eli sitten päästään tähän itse hankkeeseen tai näihin toimijoihin, eli ketkä tai mitkä tahot tässä on takana. Eli me puhutaan tämmöistä kansaluojien konsortiosta, eli yhteenliittyvästä. Niin toi ensimmäinen virke tuossa kiteyttää tämän sillä tavalla, että siinä lukee, että kestävän elämän koulu on heimojen konsortiohanke ja pidemmällä tähtäimellä kaikkien kestävän elämän kouluttajien hanke. Ja sitten vielä, että Keveän on tarkoitus olla nimenomaan laajapohjainen ja kestävä yhteiskehittämishanke, jossa yhtenä keskeisenä ajatuksena on Sitran kielellä tulevaisuusvallan jakaminen. Joo. Ja eli tämä ei ole minkään yksittäisen tahon hanke, minkään yhdistyksen tai ryhmän, vaikka meillä tästä tämä tiimi onkin alulle panijana, mutta tähän on tarkoitus kutsua nimenomaan kaikki ne, jotka kokee kuuluvansa tähän heimojen konsortioon, jotka haluaa olla luomassa uutta tämmöistä kasvupohjaa kestävän elämän oppimiselle. Taustaorganisaatioina sitten tässä on 3 hakijaorganisaatiota, oli tuossa Sitran hakemuksessa, eli SKEY, Suomen kestävän elämäntavan yhteisöt ry, on niin kuin se päähakijana tässä. Sitten SKEYstä voisi sen verran sanoa, että siis SKEY on tämmöinen kestävän elämäntavan yhteisöjen kattojärjestö Suomessa ja osa tätä maailmanlaajuista GEN-verkostoa, eli Global Eco Village Network. Joo, eli sen tehtävänä on edistää tätä kestävää elämäntapaa ja yhteisöllisyyttä Suomessa yhteisen toiminnan kautta ja viestinnän kautta. Sitten on kestävän kehityksen instituutti, joka on enemmänkin tämmöinen projektisuuntautunut organisaatio, jonka tarkoituksena edistää kestävää kehittämistä kaikilla tasoilla, eli yksilötaso, yhteisötaso ja yhteiskunnallinen taso. Ja kaikenlaiset toimintamuodot on mahdollisia tässä yhdistyksessä. Ja tosiaan ollaan siellä sitten käytännössä keskitytty nuorten koulutusprojekteihin tähän saakka EU:n rahoituksella, mutta ollaan nyt suuntautumassa sitten vähän muihinkin suuntiin ja
hakemassa muualtakin sitä rahoitusta. Joo, sitten on Wonderia, mistä tuossa äsken kerroinkin. Sen taustalla on Hyvän elämän koulu Oy. Eli tämä yritys pyörittää ja kehittää tätä Wonderia, sosiaalisen median alustaa, johon tämän koulunkin on tarkoitus sitten luoda se virtuaalinen läsnäolonsa, toiminnot sinne. Ja Hyvän elämän koululla on myös oma kiinteistö Juuassa, siellä lähellä Kolia. Semmoinen koulutus ja kokous kautta majoituspaikka olemassa siellä. Ja semmoista väliä yhteisökin siellä on sitten kehitelty. Joo, sitten tässä on meidän tiimi. Eli minä olen sinne vasemmalla, eli mä olen tämän hankejohtaja ja yhteisökehittäjä. Tässä hakemuksessa nyt sitten edustan Skeytä. Ja sitten on Sakari Pulkkinen tosiaan yhteiskehittämisen fasilitaattorina kestävän kehityksen instituutista. Ja hänellä on tämä yhteiskehittämisen korttipeli sitten työn alla. Eli se on käytettävissä jo, mutta sanotaanko beta-versiona ehkä, että se on vielä ihan valmis. Mutta kuitenkin käytettävissä ja testattavissa. Ja mullahan oli tosiaan se mielenvoima valmennusohjelma. Sitten Mikko Räntilä on meillä kestävyys- ja järjestelmäkoordinaattorina Hyvän elämän koulusta. Ja hän vastaa sitten niistä Wonderian toiminnosta ja kehittämisestä siellä verkkopuolella. Joo, sitten päästään kohde- ja sidosryhmiin. Ja no niin. Eli kohderyhmänä tässä on nämä Suomen kestävän elämäntavan heimot ja yhteisöt. Eli näitähän voi pitää tämmöisiä tulevaisuuslaboratorioina, jossa tietoisesti jo testataan kestävää elämää arjessa. Eli se kestävyyssiirtymä on siellä aloitettu näissä yhteisöjen sisällä. Eli tavoitteena tässä on kehittää oppimisympäristöjä näiden ryhmien fyysisissä paikoissa. Ja sitten tätä Wonderia verkkoalustaa tukemaan näitä. Joo, eli tämä on tämmöinen koordinointi ja oppimisen koulutuksen tuki, kokeiluhanke, pilottihanke. Ja määritelmästä vielä sen verran, että toi heimo voidaan katsoa, että se on tämmöinen tietoisuuskollektiivi. Kun puhutaan hengenheimosta, niin silloin se tarkoittaa sitä, että on ihmiset niin kuin samalla aaltopituudella. Eli siinä on niin kuin jo mielen ajatuksen tasolla semmoinen yhteys, jota ei ehkä pysty edes järjellä selittämään. Että se on semmoinen tavallaan näkymätön yhteys niille ihmisille. Tietoisuuksien yhteys. Ja sitten yhteisö taas on oikeastaan tämmöinen heimon fyysinen ilmentymä. Joo, eli heimo voi olla siis hyvinkin hajallaan ympäri maata tai maailmaa jopa. Ja
Sitten tulee tämmöisiä yhteisöjä, jotka kerää niitä ihmisiä johonkin tiettyyn paikkaan, jos nyt puhutaan näistä fyysisistä yhteisöistä. Eli heimot koostuu siis yhdestä tai useammasta yhteisöstä. Esimerkiksi voi ajatella, että tämä Hidasta elämää heimo Suomessa, jolla on Facebook-sivusto, tai oliko se nyt ryhmä, en nyt muista, mutta kuitenkin niin, sillä ei kai ole muita yhteisöjä kuin se verkkoyhteisö, se heimo siellä. Se on semmoinen tapaus. No sitten on heimoja, joilla on useampi yhteisö. Eli esimerkiksi tämä SKÖ, Suomen kestävän elämäntavan yhteisöt ry. Koen, että tämä on hyvin semmoinen ehkä tyypillinen tai prototyyppinen esimerkki useamman yhteisön heimosta, koska tähän kuuluu aika monta yhteisöä tähän yhdistykseen. No sitten sidosryhmiä on tässä lueteltu. Eli muut kestävän elämäntapaan kouluttavat toimijat, siis muut kuin yhteisöt. Sitten erilaisten koulutusresurssien tarjoajat, jotka voi tarjota vaikka oppimisvälineitä, kiinteistöjä ja rahoitusta. Sitten on koulutussektorin valtavirta, kestävän kehityksen toimijat ja koulutusverkostomme opiskelijat ja seuraajat. Eli kun tässä kohderyhmässä keskitytään nimenomaan työskentelemään näiden yhteisöjen kanssa, jotka haluavat olla luomassa tätä koulutusverkostoa, niin sidosryhmät tarkoittaa niitä muita vähän kauempana olevia tahoja, joille meidän olisi hyvä tiedottaa näistä asioista, jotka voi hyötyä näistä, mitä me tässä kehitetään ja kokeillaan. Toteutusvaiheet sitten. Eli miten tämä hanke toteutuu ja miten me tehdään se. Eli tämä on tämmöinen vuoden kestävä pilottiprojekti, jolla luodaan pohjaa tälle pysyvälle PVA-koulutusverkostolle. Ja sitten, koska tämä yhteiskehittäminen tässä on niin tärkeää, niin kauttaaltaan meidän tulee soveltaa tätä sosiokraattista työskentelyotetta. Ja vielä tähdäten syvä oppimiseen. Se on tosi tärkeää tässä. Joo. Eli tässä nyt ei ole sellaista niin kuin järjestelmää. Ei haluta luoda mitään järjestelmää. Eli että ylhäältä alaspäin luodaan jotakin rakennetta tai ohjataan tai määrätään, miten asiat tulisi tehdä, vaan päinvastoin annetaan asioiden kehittyä ruohonjuuritasolta alhaalta ylöspäin. Eli sen mukaan, mikä kulloinkin kutsuu kouluttajia ja mitä tarpeita on tunnistettu näissä meidän kohderyhmissä. Eli voisi sanoa, että kyse ei ole niinkään koulutusjärjestelmästä kuin elävästä kasvualustasta. Sitten kokeiluvaiheet. Tarkemmin sanoen tämä on kaavailtu kestävän 13 kuukautta, jossa on 5 vaihetta. Eli alkukartoitus olisi kesä, heinä, elokuu, tässä 2024.
Kaikki vaiheet kestää 3 kuukautta, paitsi tuo viimeinen sitten tuossa noin vaan kuukauden, mutta alkukartoituksessa me vieraillaan näitä kiinnostuneiden yhteisöjen luona vähän niin kuin selvittämässä, että mitä koulutuksia heillä olisi tarjolla tai ideoitu ja minkälaisia resursseja tai oppimistarpeita heillä on. Niin tällä tavalla päästään samalla tutustumaan sitten näihin koulutuspaikkoihin ja kouluttajiin. Sitten vaiheessa B kootaan tämä verkosto. Eli meillä on tämmöinen huippukokous sitten tälle verkoston jäsenille, jäsenyhteisöille tai yhteisön edustajille. Silleen, että jokaisesta yhteisöstä tulisi varmaankin vain yksi edustaja paikalle, tai korkeintaan 2. 1 tai 2, sanotaan nyt. Ja sitten tuossa vaiheessa myös valmistellaan koulutuksia siihen seuraavaan vaiheeseen, eli koulutuskokeiluihin. Eli jotakin uutta koulutusta kestävän elämän liittyen, tai sitten jotain olemassa olevaa koulutusta uudella tavalla, tai jotakin sillä tavalla, että siinä jotakin uutta uudistusta tapahtuu, tehdään sen kanssa. Ja se on syyskuusta marraskuuhun 2024. Sitten C, koulutuskokeilut. Olisi joulukuusta helmikuuhun 2025. Eli silloin päästä sitten niitä käytännön koulutuksia kokeilemaan tai kokeiluttamaan tämmöisillä ehkä voisi sanoa testiryhmillä. Että testataan, miten nämä koulutukset toimii, kerätään kokemuksia. Ja saadaan myös sitten niitä oppijoita, osallistujia mukaan tähän yhteiskehittämiseen. Sitten D-vaihe, tulokset ja seuraava projekti. Eli siinä sitten kootaan nämä koulutuskokeilukokemukset, mitä me opittiin niistä. Ja sitten suunnitellaan seuraava projektia jo. Se on maaliskuusta toukokuuhun 2025. Joo. Eli siinä tulee sitten siinä vaiheessa toinen huippukokous verkoston kesken. Ja siellä on myöskin työpajatyöskentelyä sitten, samoin kuin tuossa B-vaiheessa näiden jäsenten kesken. Ja sitten E, viimeinen vaihe, raportointi. Kesäkuun 2025. Toki sitä tekstiä varmasti kirjoitellaan tässä pitkin matkaa, mutta sitten kootaan ne varsinaisesti silloin jo ihan lopussa. Eli miten tämä projekti meni? Mitä opittiin? Mitä hyötyä me sitä havaittiin olevan? Mitä kehittämistarpeita? Mitä ehkä virheitäkin tehtiin? Tässä on nämä vaiheet sitten. No niin, ja sitten odotetut oppimiset ja hyödyt. Eli ensinnäkin, että mitä me voidaan oppia tästä hankkeesta tai kokeilun kautta. Eli ymmärretään paremmin kestävää elämää ja pedagogisia keinoja siihen siirtymiseksi.
ja miten nämä liittyy sitten yhteisöllisyyteen ja tulevaisuusvaltaan. Joo, siinä on aika painava asia kyllä. Ja sitten oikealla puolella on sitten tämmöisiä ehkä vähän konkreettisempia juttuja, mitä voidaan oppia tämän kokeilun kautta. Eli kestävyys, yhteisöllisyys, vertaisuus, kokemuksellisuus ja kokeilevuus, leikkisyys ja pelillisyys, sovellettavuus. Eli just se, että saadaan ne opit kiinteäksi osaksi arkea. Ja läsnäolevuus ja tulevaisuudellisuus tai semmoinen tulevaisuussuuntautuneisuus. Mutta ei sillä tavalla, että me elettäisiin jotenkin tulevaisuudessa, vaan että eletään kuitenkin tässä läsnäolossa, tässä ja nyt, mutta tiedostaen, että tällä, mitä me nyt ollaan, mitä me tehdään, niin se vaikuttaa tulevaisuuteen. Ja sitten innovatiivisuus vielä tietenkin. Ja varmaan monia muitakin asioita, mutta tässä varmaan keskeisimmät. Ja sitten mitä hyötyä tästä hankkeesta voi olla osallistujille? Eli koulutustoiminta voidaan viedä uudelle tasolle. Kun tähän saakka nämä koulutusaloitteet on ollut semmoisia yksittäisiä juttuja, ja ehkä siinä on käynyt niin, että ne on jopa yksittäisten henkilöiden tämmöisiä projekteja, niin tällä voidaan saada semmoista yhteisön ja yhteistyön voimaa tähän touhuun. Ja sillä tavalla, että saadaan niitä olemassa olevia tiloja, osaamista ja välineitä hyödynnettyä tässä. Joo. Sitten verkoston jäsenyhteisöistä tulee entistä selkeämmin oppimis- ja kokeiluympäristöjä, jossa nimenomaan ollaan uuden elämän kehittämisen kärjessä. Eli silloin siinä on se jatkuva semmoinen kehitysoptimismi ja kehityspyrkimys. Ollaan koko ajan menossa eteenpäin ja ylöspäin. Sitten jokainen yhteisö voi profiloitua omaan tehtäväänsä, löytää sen oman erityisvahvuutensa ja roolinsa tässä yhteisön kentässä. Ja sitten sen pohjalta kehittää näitä koulutuksia, vähän niin kuin erikoistua sitten suhteessa muihin. Sitten viestintäpuolesta juttua. Eli tällä tavalla jaetaan sitten kokeilun kokemuksia ja tuloksia. Eli kokeilun osallistuneille tällä Wonderia-alustalla. Sitten muille nimetyille kohderyhmän ja sidosryhmien jäsenille julkistamistilaisuudessa sähköpostilla. Eli se julkistamistilaisuus on tosiaan sitten tapahtuu siellä raportointivaiheessa ihan sen projektin lopussa. Siellä sitten. Joo. Ja sitten kohderyhmän ja sidosryhmille laajemmin. Niiden tapahtumissa ja sosiaalisen median kanavissa. Sitten vielä suurelle yleisölle kerrotaan näistä asioista kestävän elämän koulun verkkosivustolla ja sosiaalisen median kanavissa.
Ja sittenhän meillä tulee myös kestävän elämän koulun Telegram-ryhmä. Avataan jossakin vaiheessa sitten varmaan kaikillekin kiinnostuneille. Mutta sitten on myös tälle kokeilun osallistujille tai näille yhteisöille sitten oma semmoinen yksityisempi ryhmä. Me ollaan haettu rahoitusta Sitralta sitten se 10 000 tämän vuoden kuluihin. Että oikeastaan kaikki kulut pystytään tällä kattamaan paitsi palkkoja. Että siihen Sitra ei sitten lähde sitä rahoittamaan. Tässä on nyt sitten eritelty, miten nämä kulut sitten jakautus. Tunnistetut riskit. Onko yhteisöllä kiinnostusta lähteä mukaan? No, meillä on kyllä jo muutama taho, kiinnostunut taho, jo ennakkoon oikeastaan tavallaan ilmoittautunut tai tiedossa ainakin, että jotka tähän voisi hyvinkin lähteä mukaan. Eli esimerkiksi Good Life Community, Kasvajat ry, ehkä Ikikaiku-opisto, jota on nyt idea-asteella. Joo, ja Uuden ajan koulu, ainakin nämä. Joo, ja sitten täällä tapahtuman aikanakin tuotu esiin näitä pyrkimyksiä luoda, järjestää koulutuksia, niin varmasti näistäkin saa mukaan tähän verkostoon kouluttajayhteisöjä. No sitten, että voivatko laakirjoiset toimijat erikoistua tiettyyn teemaan? Joo, eli kestävän elämäntavan yhteisöthän usein on tämmöisiä, että niillä ei ole semmoista selkeää fokusta. Eli en tiedä, onko se niin kuin ihan tarkoituksellista, että koitetaan tämmöistä kokonaisvaltaista kestävyyttä tai hyvinvointia tai omavaraisuutta edistää, vai onko se vaan sitä, että se yhteisön visio ei ole vielä selkeytynyt. Mutta kyllähän laakirjoisilla toimijoillakin voi olla jotakin nimenomaan koulutusfokusta, mihin haluaa koulutusta keskittää. Kyllä se on mahdollista. Ja sitten on tämmöinen kysymys, että mitä jos yhteisöt pelkäävät leimaantumista koulutuksen järjestäjiksi? Joka on aika erikoiselta kuulostava pelko. Mutta eihän tähän verkostoon sitten tarvitse tulla mukaan, jos ei sitä halua. Tämähän on täysin vapaaehtoista tämä toiminta. No niin, ja sitten aletaan lähestymään tämän esityksen loppua. Eli kevää kutsuu osallistumaan ensinnäkin. Ja jos teidän yhteisö on kiinnostunut osallistumaan kestävän elämän koulun kanssa luomiseen, niin ottakaa yhteyttä minuun, mä olen se yhteyshenkilö. Ja mieluusti kerrotaan lisää ja sitten mulle voi myös ilmoittautua tähän kokeiluhankkeeseen mukaan alustavasti ainakin. Että eihän se sitten sido ennen kuin siihen oikeasti lähtee mukaan. Mutta voi ainakin ilmoittaa kiinnostumisensa sitten, kiinnostuneisuutensa, että voidaan sitten jutella asioista. No sitten tässä kesä-elokuussa, eli kesällä 2024, me kierretään eri yhteisöissä Suomessa, tehdään näitä alkukartoitukseen kuuluvia selvitysjuttuja, eli että mitä koulutuksia on jo teillä olemassa ja haluatte kenties tarjota laajemmin, tai mitä ideoita teillä olisi. Tai sitten
mitä te tarvitsette, että pystyisitte järjestämään näitä koulutuksia. Niin, että voitaisiko sopia sitä aikaa, että milloin voidaan tulla käymään teidän yhteisöön tutustumassa ja vähän haastattelemassa ja kuvaamassa ja tuolla. No sitten tästä hankkeesta on saatavilla projektisuunnitelma, joka on 7-sivuinen tällä hetkellä, ensimmäinen versio. Siitä selviää tarkemmat tiedot tämän hankkeen kulusta ja yksityiskohdista taustasta. Eli tämä kalvoesitys tässä, tai bretsiesitys, on vaan tämmöinen maistiainen, vähän niin kuin näyteikkuna tähän hankkeeseen. Ihan perusjuttuja tässä kertoilen teille. Ja sitten kutsun myös seuraamaan ja tukemaan meitä tätä hanketta. Eli meillä tulee pian oma Telegram-ryhmä, johon voisi tulla sitten mukaan kuka vaan. Jos haluatte tietää lisää, keskustella asioista, kysellä, luoda sitä verkostoa aika matalalla kynnyksellä. Sitten myöskin etsitään rahoittajia, erityisesti meidän tiimin palkanmaksuun, koska meidän työllä ei ole toistaiseksi ollut vielä rahoittajaa. Ja tämä on niin kuin tosi tuore oikeastaan tämä koko juttu. Siis tämä suunnitelma ja hakemus, että me alettiin tätä tekemään vasta maaliskuussa, eli noin kuukausi sitten. Ja sen takia ei ole ehditty vielä muualta hakemaan rahoituksia. Mutta vinkkejä otetaan kiitollisuudella vastaan. Joo, tässä tämä nyt sitten oli. Ja kiitos paljon kuuntelemisesta ja seuraamisesta. Ja toivottavasti voidaan aloittaa yhteistyö pian. Palaillaan. Tässä on meidän yhteystiedot. Eli käytännössä minun kautta sitten voit olla yhteydessä tähän tiimiin ja hankkeeseen. Joo. Olisiko kysyttävää kommentteja?